Olen siirtänyt kamerasta kaikki kuvat ja videot tietokoneelle yhteen kansioon ja sen olen pistänyt siihen tunnuksen Lux. Ja näitä valokuvia ja videoita on tietenkin sekaisin tässä sirukortilla. Ja ne ovat tulleet tällä samalla tavalla sitten tänne tietokoneen kansioon. Ja seuraavaksi kannattaisi nämä kaikki kuvat jollakin tavalla laittaa järjestykseen. Esimerkiksi sillä tavalla, että samasta aiheesta olisi kuvat omissa paikoissaan, niin se helpottaisi sitä myöhempää käyttöä. Kun haetaan kuvia ja videoita, niin ne kannattaa kaikki pistää saman kansion alle, eikä käyttää mitään sivukansioita, eli kaikki ovat yhdessä ja samassa paikassa. Silloin se helpottaa huomattavasti jälkeenpäin, jos joutuu niitä etsimään muutoksia varten. Nyt kun valitaan tähän tulevaan lyhytelokuvaan valokuvia ja videoita, niin ne kannattaa jotenkin loogisesti nimetä. Esimerkiksi tässä tapauksessa, kun tähän on tulossa 5 eri jaksoa tähän lyhytelokuvaan, niin minä käytän tässä näiden valokuvien edessä esimerkiksi A-kirjainta, jolloin ne kaikki ensimmäisen jakson kuvat livahtavat tuonne ihan samaan paikkaan ja ne ovat sitten siellä helposti haettavissa. Eli hiirellä vasemmalla hiirinäppäimellä kevyt napsautus ja sitten A-kirjain ja välilyönti. Tämä tulee helpottamaan huomattavasti näiden kuvien hakua sitten, kun niitä lähdetään siirtämään tähän tulevaan elokuvaan. Kun haetaan kuvia ja videoita, niin ne kannattaa kaikki pistää saman kansion alle, eikä käyttää mitään sivukansioita, eli kaikki ovat yhdessä ja samassa paikassa. Silloin se helpottaa huomattavasti jälkeenpäin, jos joutuu niitä etsimään muutoksia varten. Nyt kun valitaan tähän tulevaan lyhytelokuvaan valokuvia ja videoita, niin ne kannattaa jotenkin loogisesti nimetä. Esimerkiksi tässä tapauksessa, kun tähän on tulossa 5 eri jaksoa tähän lyhytelokuvaan, niin minä käytän tässä näiden valokuvien edessä esimerkiksi A-kirjainta, jolloin ne kaikki ensimmäisen jakson kuvat livahtavat tuonne ihan samaan paikkaan ja ne ovat sitten siellä helposti haettavissa. Eli hiirellä vasemmalla hiirinäppäimellä kevyt napsautus ja sitten A-kirjain ja välilyönti. Tämä tulee helpottamaan huomattavasti näiden kuvien hakua sitten, kun niitä lähdetään siirtämään tähän tulevaan elokuvaan. Nyt kun tämä yhtenäinen nimeäminen on tehty,
voimme nähdä, että nämä kaikki nimetyt, uudelleen nimetyt kuvat ovat täällä siististi samassa paikassa näiden muuten sekaisin olevien kuvien joukossa.